Joulu lähestyy ja eduskunnan apulaisoikeusasiamies sai aikamoisen mediamylläkän aikaiseksi, kun hän otti sellaisen uuden kannan, että kirkko jo sinänsä on lähtökohtaisesti ongelmallinen paikka pitää koulun yhteisiä tilaisuuksia. Tämä on uusi kanta ja kokoomuksen puheenjohtaja Petteri Orpo, joka ei siis ymmärtänyt väärin sitä, mitä apulaisoikeusasiamies sanoi, puolusti suomalaisia perinteitä eikä hyväksynyt sitä ajatusta, että puitteet, kirkko sinänsä olisi ongelmainen paikka. Kysehän on siitä, että koulun yhteinen juhla ei voi olla uskonnon harjoittamista. No nyt opetushallituksen juristi on julkisuudessa arvellut, että pitää antaa kouluille uudet ohjeet, jotta osaavat kiertää kirkot kaukaa järjestäessään esimerkiksi ylioppilasjuhlia tai joulujuhlia. Minä vetoaisin opetushallitukseen, että tässä vaiheessa ei lähdettäisi ohjeita uusimaan, koska saattaa olla, että eduskunnan perustuslakivaliokunta esimerkiksi käsitellessään tämän vuoden oikeusasiamiehen kertomusta aikanaan ottaa tämän kysymyksen vielä omaan tarkasteluunsa. Vähän näihin asioihin liittyen, niin kyllä on pakko sanoa, että mä en lainkaan ymmärrä sitä, että kansanedustaja Päivi Räsästä epäillään rikoksesta, kun hän on oman uskonnollisen vakaumuksensa pohjalta uskonnonvapauteen, sananvapauteen liittyen käynyt julkista keskustelua sekä yhdessä tuoreessa twiitissään että monen vuoden takaisessa kirjoituksessaan asiasta, joka liittyy samaa sukupuolta olevien suhteisiin. Sinänsä pidän toki tärkeänä, että pykälä, joka kieltää kiihottamisen kansanryhmää vastaan, on voimassa, mutta tuon pykälän tulkinnassa odottaisin enemmän tolkkua. Ja vielä aivan toinen juttu. Kokoomuksen puheenjohtaja Petteri Orpo on kertonut, että kokoomus esittää omassa vaihtoehtobudjetissaan maahanmuuttovirastolle lisää voimavaroja. Minä vetoan hallitukseen. Antakaa Migrille lisää rahaa. Onhan se nyt pähkähullua, että Supercell ja lukuisat muut vähemmän tunnetut firmat menettää hyviä työntekijöitä, jotka olisivat tullakseen työhön sen takia, että nämä oleskelulupaprosessit siellä Migrissä kestää liian pitkään. Ja mitä tulee turvapaikanhakijoihin, niin onhan se nyt järjetöntä, että veronmaksajat joutuu maksaa siitä, että nämä turvapaikanhakijat ovat siellä vastaanottokeskuksissa aivan liian pitkään ja vain sen takia, että maahanmuuttovirastossa prosessit kestää. Siis hallituksen on annettava lisää voimavaroja maahanmuuttovirastolle. Ei muuta. Moikkaa!